istukaa, olkaa hyvät. Sirkku Suunin Yhdysvalloista, Arizonasta ja Kokkolasta. Lähetyssaarnalla pitää olla monta osoitetta. Koko ajan johonkin suuntaan. Amen. Kiitos. Taivaan kansalainen myös. Taivaan kansalainen. Amen. Halleluja. Kiitos Herra. Halleluja. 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 Pari viikkoa sitten heräsin aamulla ja menin suoraan näkyyn, jonka Herra minulle antoi, ja se oli aikamoinen näky. Nimittäin Herra näytti minulle sotilaan, ja sitten hän oli käyttämässä tämmöistä, mitä sanotaan suomeksi, mikä tämä on, tuo sota-ase, toisen maailmansodan aikana sotilaat, tuleheiti, joo, justis. Sillä oli tulenheitin. Mä oon joskus nähnyt sotaelokuvan monta vuotta sitten, ja siinä näkyy tämmöinen, saksalaiset sotilaat käytti tämmöistä liekinheitintä, sanotaan. Ja mä pelästytti se kuva, minkä mä olin nähnyt siinä elokuvassa. Ja nyt mä yhtäkkiä heräsin tämmöiseen näkyyn, että mä näin sotilaan, joka käytti tätä liekinheitintää. Ja sitten mulle sanottiin Matteus, eikö se ole Luukas, sanottiin Luukas 12. Ja jakeet 49-53. Ja sitten mä menin heti ja katsoin Raamatusta, että mitä siellä sanotaan. Niin siellä sanotaan näin, että tulta minä olen tullut heittämään maan päälle. Ja kuinka minä tahtoisinkaan, että se olisi jo syttynyt. Amen. Mutta minä olen kasteella kastettava, ja kuinka minä olenkaan ahdistettu, kunnes se on täytetty. Luuletteko, että minä olen tullut tuomaan maan päälle rauhaa? Ei, sano minä teille, vaan eripuraisuutta. Sillä tästä edes riitautuu 5 samassa talossa keskenään. 3 joutuu riitaan 2 vastaan ja 2 3 vastaan. Isä poikansa vastaan ja poika isänsä vastaan. Äiti tytärtänsä vastaan ja tytär äitiänsä vastaan. Anoppi miniänsä vastaan ja miniä anoppiansa vastaan. Herra, me haluamme tulla sinun eteesi nyt. Ja Herra, me ylistämme sinua. Me ylistämme sinua siitä, että sä oot meidän isämme. Me ylistämme sinua Jeesuksesta, joka on meidän Messiaamme ja lunastajamme ja sovittajamme. Ja me haluamme sanoa tässä heti aluksi, että ei ole muuta Jumalaa kuin Israelin Jumala. Häntä me rakastamme, häntä me kunnioitamme. Ja hän on meidän korkein auktoriteettimme ja Jumalan sana. Herra, me rukoilemme tässä hetkessä, että ei minun suustani tule mitään muuta kuin se, minkä olet minulle antanut, Herra. Ja me pyydämme sitä, että me avaamme sinulle sydämemme, Herra Jeesus Kristus, ja pyydämme, että puhu meille sanasi kautta Jeesuksen nimessä. Amen. Tässä puhutaan siitä, että Jeesus tuli heittämään tulta maan päälle. Ja sitten hän sanoi vielä, että kuinka minä tahtoisinkaan, että se olisi jo syttynyt. Huomaatteko, mikä on Jeesuksen tahto? Heittää tulta maan päälle ja hän haluaa, että kuinka se olisi jo syttynyt. Mutta sitten hän sanoo jotakin aika mielenkiintoista tässä jakeessa 50. Hän sanoo, että minä olen kasteella kastettava. Ja kuinka minä olenkaan ahdistettu, kunnes se on täytetty. Eli toisin sanoen, se ei tapahdu ennen kuin Jeesus itse kokee tämmöisen kasteen, joka aiheuttaa ahdistusta siihen asti, kunnes se on täytetty. Tämä tulen heittäminen on vieläkin Herran sydämellä. Hän haluaa heittää tulta maan päälle. Hän sanoo, että hänen täytyy käydä tämän kasteen läpi. Ja me ymmärrän sen myöskin, että mekin
jotka olemme syntyneet Pyhästä Hengestä, niin me olemme osa Jumalan seurakuntaa, joka tulee myöskin kokemaan tämän kasteen ja määrätynlaisen ahdistuksen. Meidän tulee mennä tulen läpi. Ja mä olin niin hämmästynyt, kun Eero alkoi puhumaan tästä näin, että minkälainen se on se tuli, jonka läpi me mennään ennen kuin me pystytään heittämään tulta maan päälle. Niin Jeesus kysyi meiltä ja sanoi näin, että luuletteko, että minä olen tullut tuomaan maan päälle rauhaa? Ei, hän sanoi. Ei, sanon minä teille, vaan eripuraisuutta. Sillä tästä edes riitautuu viis samassa talossa keskenään. Kolme joutuu riitaan kahta vastaan ja kaksi kolmea vastaan. Isä poikaansa vastaan ja poika isänsä vastaan. Äiti tytärtänsä vastaan ja tytär äitiensä vastaan. Anoppi miniänsä vastaan ja miniä anoppiansa vastaan. Oletko sinä joutunut viime aikoina kokemaan tätä ahdistusta, että eripuraisuus on tullut lähelle ja riidat? Tiedätkö, Herran tahto on, että me emme käy valittamaan siitä, vaan että me voitamme. Koska sen mukana tulee uudenlainen puhdistuminen. Herra haluaa sytyttää meissä Jumalan liekin uudella tavalla. Kun me uudesti synnyimme, niin jotain tapahtui meidän sydämessämme. Jumalan liekki tuli silloin asumaan meidän sydämemme. Ja Jeesus puhalsi tähän liekkiin ja puhaltaa tähän liekkiin, joka on meidän sydämessämme. Ja Jumalan tuli koskettaa meitä. Siellä meidän sydämessämme, niin siellä aina palaa Herralle. Ja se on Jumalan rakkauden palo. Ja se on siellä sydämessä. Ja mitä lähempänä sinä olet Herra ja vaellat, mitä lähempänä sinä vaellat Herrassa, niin sitä enemmän sinä ihan fyysisestikin voit kokea. Se on fyysinenkin kokemus, että tiedät, että jotakin palaa minun sydämessäni. Mutta se palaa, kyllä se palaa joka sydämessä. Mutta mitä lähempänä Herraa sinä vaellat, niin sen enemmän. Sen pystyy kokemaan. Ja mä halusin sanoa nyt seurakunnalle tässä vaiheessa, että vihollinen panee nyt kaikkensa, tekee kaikkensa, että me jäätäisiin kiinni eripuraisuuteen ja riitoihin. Mutta nyt on suurempi tarve seurakunnalle jättää nämä eripuraisuudet ja jättää nämä riidat. Ja Pyhä Henki näyttää puhuvan aivan suoraan meille nyt, että nyt ei meillä ole minkäänlaista varaa enää riidellä kenenkään kanssa. Koska kaikkein tärkein asia on se, että Herran liekki saa voimakkaasti palaa meidän sydämessämme. Ja me olemme tulleet tänne sitä varten, että Jeesus voi puhaltaa taas siihen liekkiin. Ja jos se on jo käynyt vähän niin kuin pieneksi se liekki, niin Herra haluaa puhaltaa oman henkensä. Ja niin, että se liekki, joka siellä on, niin se palaa voimakkaampana. Ja mä uskon, että Herra on meille valmistanut hetket ja päivät täällä näin, jolloin saamme kokea uudella tavalla Jumalan rakkautta. Meillä nimittäin on hiukan vaikea ymmärtää, että miten tämä rakkausasia nyt oikein menee. Ja mä muistan vuosikausia sitten, mä olin vielä aika uusi uskovainen, ja mä en muista enää, olinko mä Amerikassa vai missä mä olin, mutta ihmiset aika yleisesti niin puhuivat siitä, että Herra, mä rakastan sinua.
Ja mä en ihan varmaan oikein tiennyt, että mitä se Jumalan rakastaminen oikein on. Ja mietin sitä. Ja sitten pitkän ajan jälkeen, kun olen tällainen suomalainen, niin vähän jäykkä, niin sitten uskalsin sanoa Herralle ensimmäisen kerran, että mä rakastan häntä. Niin tiedättekö mitä? Herra vastasi heti ja sanoi, että etkä rakasta. Hän rakasti minua niin paljon, että hän korjasi. Koska mä olin yhdistänyt tämän Jumalan rakastamisen enemmän tämmöiseen sielulliseen taikka jopa fyysiseen rakastamiseen. Ja Herra halusi korjata heti, että hei, et sä rakasta. Ja minähän loukkaannut heti Herran, enkä pitkään aikaan koskaan uskaltanut sanoa hänelle, että mä rakastan häntä. Mutta tiedättekö, vuosien kuluessa niin hän on alkanut opettamaan minua sitä, että miten me rakastamme Jumalaa. Ja Herra antoi mulle nyt sanan tähän hetkeen. Mä haluaisin puhua tästä teille. Ja pyytäisinkin teitä avaamaan Raamattunne Korkeaveisuun ja lukuun 4. Ja me katsotaan sitten lukuja 1-16 on tämä 4. luku ja sitten otetaan se 5. luvun ensimmäinen ja siihen vielä. Tässä puhutaan, tämähän on siis profetaalinen kirja, tämä Korkeaveisu, jossa puhutaan Salomon ja Sulamittaren rakkaudesta ja siinä puhutaan ihan fyysisestä rakkaudesta. Ja me ehkä kaikkikin ymmärrämme tätä puolta aika hyvin ja ehkä ymmärrämme myöskin jossakin määrin, mitä on henkinen rakastaminen, sielullinen rakastaminen. Mutta sitten on olemassa hengellinen rakastaminen. Ja tästä Herra antoi mulle tekstin ja siunasi mua erityisellä tavalla. Nämä asiat, mitä mä nyt teille puhun, niin mä uskon, että ne on kyllä Jumala haluaa niiden kautta meille opettaa jotakin. Sen takia niin avataan nyt sydän Herralle itse, että hän pystyy meille opettamaan tästä asiasta. Tässä puhutaan siis profetaalisesti Jeesuksen ja seurakunnan rakkaudesta. Salomo kuvaa tässä Jeesusta. Ja Sulamittar kuvaa seurakuntaa. Ja haluaisin vähän puhua näistä asioista. Ensinnäkin niin tässä puhutaan siitä, että 7. ensimmäisessä jakeessa puhutaan siitä, että Jeesus sanoo seurakunnalle ja meille yksilöille, että sinä olet kaunis. Meillä suomalaisilla on vaikeus ensinnäkin jo tässä käsitteessä. Ne on hyvin vaikeaa. Meillä ei ole helppo. Me ei olla niin kuin espanjalaiset tai italialaiset. Kuule, kun siellä ihan vapaasti puhutaan siitä, että hei, minä rakastan sinua. Suomalainenhan ei sano, että minä rakastan sinua helposti. Taikka sitten se jää vähän niin kuin rikkoutunut levy, että se jää vähän sillä tavalla päälle. No nyt kuitenkin on olemassa raamatullista rakastamista, hengellistä rakastamista. Tämän agape-rakkautta varmaan olette kuulleet eros-rakkaudesta ja filio-rakkaudesta. Mutta mä haluan nyt puhua agape-rakkaudesta. Jumalan rakkaudesta, jolla Jumala rakastaa seurakuntaa. Niin tässä puhutaan tietenkin nyt fyysisin termein, mutta tämä on allegoria. Mutta tässä on paljon asiaa. Ja jos me saamme kiinni tästä nyt tänään, mitä Herra haluaa sanoa, niin mä uskon, että se auttaa meitä kaikkia. Mä luen jae kerrallaan ja sitten vähän kommentoin tätä. Jeesus sanoo sinulle, katso, kaunis sinä olet, armaani.
Ja tämä on totta. Jumala sanoo meille isää omalta kannaltaan, että kaunis sinä olet. Ja Jeesus sanoo, kaunis sinä olet, armaani. Mikä tekee meidät kauniiksi Jumalan silmissä? Tässä sanotaan, mä luen ensin tämän uudestaan. Katso, kaunis sinä olet, armaani. Katso, kaunis sinä olet. Ja sitten sanotaan näin, että kyyhkyläiset ovat sinun silmäsi huntusi takana. Sinun hiuksesi ovat kuin vuohilauma, joka laskeutuu Gileadin vuorilta. Tämähän on hyvin tämmöistä fyysistä, mutta sen takana on myöskin tämä agape-rakkaus. Herra puhuu tässä silmistä, jotka on sinun huntusi takana, mutta ovat avoimet siis Herralle lukea. Kyyhkyläiset ovat sinun silmäsi huntusi takana. Eli toisin sanoen, on olemassa kauneutta, jota Herra näkee meissä, kun hän näkee, että meidän sydämemme silmät ovat auki. Ja hän katsoo ja hän sanoo, kyyhkyläiset ovat sinun silmäsi. Ne on hunnun takana, mutta ne on auki Herralle. Me katselemme Herraa niin kuin kuvastimesta. Ja me olemme hunnutettuna maailmalle. Tämä on siis rakkautta, joka on siis yksilön rakkautta Herra kohtaan. Sitten puhutaan hiuksista. Ja ne ovat kuin vuohilauma, joka laskeutui Gileadin vuorilta. En tiedä, kuinka monet teistä ovat nähneet vuohilauman laskeutuvan tai lampaiden laskeutuvan. Se on Israelissa aika yleistä, kyllä siellä näkee näitä. Ja se on kyllä aika merkillistä, miten ne lähtee tulemaan. Ja miten se, siinä on tämä kuva, että se on niin kuin naisen hiukset lähtevät sieltä niin kuin sieltä ylhäältä vuorilta tai tämmöiseltä vähän korkeammalta paikalta. Ja sitten puhutaan hampaista. Hampasi ovat kuin lauma kerittyjä lampaita, pesosta nousseita, kaikilla kaksoset, ei yhtäkään karitsatonta. Oletko koskaan nähnyt lammaslauma, joka on keritty? Aamen. Nimittäin ihan suoraan sanoen, niin kun lampaat, varsinkin Israelissa, käyvät laitumella, mutta ei ole samanlaisia laitumia kuin meillä täällä. On semmoisia hiekkaisia ja pölyisiä paikkoja. Eikä kestä kauan, kun kaikki lampaat ja karitsat, niin on aika maantien värisiä. Mutta Herra puhuu tästä semmoisesta asiasta, että sinun hampaasi ovat puhtaat. Ja ne on aivan täydelliset. Mitähän Herra haluaa täällä sanoa? Mitä me teetään hampailla? Me pureskellaan, eikö niin? Tämä on ihan selvä juttu, että pureskellaan. Mutta tässä puhutaan toisenlaisesta pureskelemisesta kuin se, että nälkitään toisia lampaita. Tässä puhutaan niin kuin kerityt lampaat, jotka on aivan valkoisia. Se on ihmeellinen asia. Ja meidän puhdistusta Jeesuksen veressä niin verrataan myöskin, vaikka minun syntini ovat veriruskeat, ne tulevat villan valkoiseksi. Eli tässä on kuva siitä, niin miten kauniita me olemme Herralle, kun me ollaan verillä pesty. Meidän ei tarvitse yrittää olla
itse mitään. Mutta Jeesuksen veri puhdistaa meidät. Ja siitä tulee semmoinen kauneus, että Herra kääntyy meidän puolemme ja sanoo, että voi kuinka sinä olet kaunis. Eli veri puhdistaa meidät villanvalkoiseksi. Ja silloin meissä ei ole minkäänlaista moitetta. Ja sitten mennään hampaista, niin sitten mennään huuliin ja puhutaan huulista. Kuin punainen nauha ovat sinun huulesi, ja suusi on suloinen. Kuin granaattiomena kypsytään halkeileva on sinun ohimosi, sinun huntusi takana. Taas puhutaan tästä yksittäisestä palvonnasta ja yksityisestä intiimisuhteesta Herran kanssa, joka tapahtuu siis tämän hunnun takana. Se kaikille. On olemassa palvomista, joka on meidän jaettava vaan Herran kanssa. Siihen ei kuulu kukaan muu. Ja tämän takia me pidetään yksityisiä hartaushetkiä ja me rukoillaan Herran kanssa ja niin edelleen. Ovat kuin punainen nauha. Taas tässä on uusi viittaus, siis veren puhdistukseen. Veren puhdistus tekee meidät kauniiksi. Ja sitten jakeessa 4, niin tässä jakeessa käytetään siis militaaritermejä, eli sotilastermejä. Nämä kaikki on sotilastermejä. Sanotaan, että sinun kaulasi on niin kuin Daavidin torni, linnaksi rakennettu. 1000 kilpeä riippuu siinä, urhojen varustuksia kaikki. Mitä tässä puhutaan? Mikä on Herran silmissä kaunista? Herran silmissä on kaunista se, kun meistä alkaa tulemaan Jumalan valtakunnan sotilaita. Amen. Tässä puhutaan aivan selvästi siis siitä, että meissä voi olla valtava Jumalan voima. Sinun kaulasi on niin kuin Daavidin torni, linnaksi rakennettu. Siis ei mikään pikkunen, vaan oikein iso linna. Ja sillä sisällä on 1000 kilpeä riippuu siinä. Eli siinä puhutaan 1000 sotilaan voimasta. Eikö se aika merkillistä? Urhojen varustuksia kaikki. Ja mä uskon, että Herran mielestä me olemme kauniita, kun meistä on tullut Jumalan sotilaita. Tässä on jotakin semmoista, että Jumalan henki varustaa meidät siihen. Jumalan henki tekee meissä työtä. Ja meistä tulee sotilasurhoja. Ja kun Herra näkee tämän työn meissä, niin hän sanoo, että katso, kaunis sinä olet, armaani. Ja sitten puhutaan rinnoista. Ja runollisesti sanotaan, että sinun rintasi ovat kuin 2 nuorta peuraa, kuin kaselin kaksoiset, jotka käyvät laitumella liljan keskellä. Tässä puhutaan rinnasta tai sanotaan rinnoista. Ja ne on kuin 2 peuraa. Eli samanlaista, toinen ei ole erilainen kuin toinen. Ne on kuin kaselisen kaksoset, jotka käyvät laitumella liljain keskellä. Tässä puhutaan yhteydestä ja fyysisestä yhteydestä. Mutta huomatkaa, mitä siinä sanotaan, jotka käyvät laitumella liljain keskellä. Eli tässä puhutaan semmoisesta yksilön rakkaudesta Herraa kohtaan, sanotaan näin, että liljojen keskellä. Tämä termi on siis siihen, että me olemme erottautuneet Herralle ja me käymme laitumella liljan keskellä. Tässä korkeassa feisossa on useampi viittaus tähän. Tule minun rakkaani. Ja me käymme vuorille ja niin edelleen ja niin edelleen. Siksi kunnes päivä viilenee
ja varjot pakenevat. Minä käyn Mirhavuorelle ja Suitsukekukkulalle. Eli toisin sanoen, tässä on intiimi kutsu käydä Herran kanssa, vaeltaa Herran kanssa ja olla yhteydessä hänen kanssaan sanan kautta ja hengen kautta. Ja sitten Jeesus sanoo tässä, kaunis, kaikin olet kaunis, armaani. Ei ole sinussa ainoatakaan virhettä. Miten tämä on mahdollista? No, se on mahdollista verenpuhdistuksen kautta. Eikö se ole ihmeellistä ja rauhoittavaa myöskin ymmärtää tämmöinen asia, että meidän ei tarvitse yrittää fyysisesti, eikä sitten myöskään niin kuin henkisesti olla jotakin, joka sitten niin kuin aiheuttaisi Herran sanoa meille, että sä oot kaunis. Ei ole kysymys tästä, vaan on kysymys siitä, että Jeesuksen veri ja Pyhän Hengen työ meissä pitää meidät kauniina Herralle. Eikö joku täällä huokaisi vähän, että ihana? Ei tarvitse yrittää. Kun me yritetään niin kovasti, ja meillä on niin paljon tämmöistä suorituskristillisyyttä, ja me yritämme suorittaa, ja monta kertaa täältä pöydän takaa, saarnan takaa, saarnatuolin takana, niin meitä motivoidaan väärällä tavalla. Ja meillä tulee jonkunlaisia ajatuksia, että jos mä oikein kovasti nyt teen työtä, jos mä oikein kovasti rukoilen, jos mä oikein kovasti teen sitä tai tätä, niin se tekee minut kauniiksi Herran edessä. Mutta Herra sanoo, että se mikä sinussa on kaunista on se uudesti syntynyt sinä, joka on verellä pesty ja täynnä Pyhää Henkeä. Halleluja. Eikö se ole ihmeellistä? Ja sitten puhutaan siitä, että miten Jumala on lumoutunut meistä. Tässä sanotaan näin, että jae 8, tule kanssani Libanonilta, sinä morsiameni, tule kanssani Libanonilta. Lähde pois Amanan huipulta, Senirin ja Hermonin huipulta, leijonan leposijoilta ja pantterin vuorilta. Tässä kuuluu Jumalan kutsu lähteä pois sieltä, missä on leijonia ja panttereita. Tiedätkö, Jumalan kansallakin on mahdollisuus, niin kuin Jorma puhui tänä aamuna, siitä, että me voimme täyttyä myöskin vihollisen hengestä. Ja me voimme olla laumalle pahennukseksi. Ja jos emme suojele laumaa, niin leijonat tulee ja pantteri tulee ja tulevat kiinni Jumalan seurakuntaan. Mutta Jeesuksen kehotus on, että tule minun kanssani pois sieltä Libanonista. Ja koska siellä on paljon sydänsärkyä ja kaikkea muuta, älä jää siihen. Ja sitten sanotaan jae 9. Olet lumonnut minut, siskoni, morsiameni. Lumonnut minut yhdellä ainoalla silmäykselläsi, yhdellä ainoalla kaulakoristeesi käädyllä. Tässä ilmeisesti puhutaan siitä, että Herra on lumoutunut siitä, että meillä on tämmöinen yksityinen yhteys Herran kanssa, jossa olemme silmätysten. Mutta ei ainoastaan sitä, vaan sanotaan, että yhdellä ainoalla kaulakoristeeni käydyllä. Tässä puhutaan yljen lahjoista. Yljellä on jokaiselle meille lahjoja. Ja kun me katsomme rakastuneesti Herraa,
Ja kiitämme häntä niistä lahjoista, Yljen lahjoista, jotka hän on antanut meille. Niin ainoastaan yksi silmäys ja Herra on lumoutunut. Niin jälkeensä 10 sanotaan, kuinka ihana onkaan sinun rakkautesi, siskoni, morsiameni. Kuinka paljon suloisempi viiniä on sinun rakkautesi, suloisempi kaikkia balsameja sinun voiteettasi tuoksu. Meille puhutaan uudesta testamentissa siitä, että me olemme tuoksu Herralle, mutta sitten me olemme tämmöinen löyhkä niille, jotka eivät pelastu. Että se, mitä Herra Jeesus Kristus pitää kalliina, niin se on tuoksua. Mutta että maailma joskus reagoi sillä tavalla, että hei, me olemme niin kuin löyhkä. Me olemme liian tiukkapipoja ja pidämme kiinni Raamatusta ja sitä ja sitä. Ja. Mutta mikä on kaikkein tärkeintä? Ei se, että me yritämme tuoda tuoksua maailmalle, ei se tule meistä itsestä, vaan se tulee Pyhän Hengen kautta. Kuinka ihana onkaan sinun rakkautesi, siskoni, morsiameni. Kuinka paljon suloisempi viiniä on sinun rakkautesi, suloisempi kaikkia balsameja sinun voiteettasi tuoksu. Ja tämä tulee siis Pyhältä Hengeltä, kun hän tekee työtä meissään ja veren kautta, kun meitä puhdistetaan. Meihin tulee Kristuksen tuoksu. Kristuksen tuoksu. Ja se on hänen voiteettensa tuoksu, että Pyhä Henki saa aikaan. Ja sitten puhutaan huulista. Me sitten aikaisemmin puhuttiin, aloitettiin hampaista ja sitten se mainittiin huulet ja sitten suu. Ja nyt tässä jälleen puhutaan siitä, että sinun huulesi tiukkuvat hunajaa. Morsiameni, mesi ja maito on sinun kielesi alla ja sinun vaatteetesi tuoksu on kuin Libanonin tuoksu. Me astuimme tähän vuoteen 2020, niin me hebrealaisen käsityksen mukaan niin kun tulimme uuteen tämmöiseen hengelliseen 10 vuoden ulottuvuuteen, jossa on hyvin tärkeä merkitys suulla ja huulilla. Me uskon, että tämä on nyt 23, meillä kolmas vuosi menossa. Ja me en ole aivan varma siitä, että kuinka paljon me olemme ymmärtäneet tätä, että tämä koko vuosikymmen on suun vuosikymmen. Ja Jumala haluaa puhdistaa meidän suumme. Ja tällä tavalla, niin jos suu ei ole puhdistettu, niin vika eikä niin paljon olekaan suussa, vaan suu on vaan se väline, josta tulee ilmi se, mitä meidän omassa sydämessämme on. Eli niin kuin hebrealaiskirjassa sanotaan, me voidaan kirota ja ylistää Jumalaa samalla suulla. Mutta Herra haluaa tehdä syvemmän puhdistuksen meissä niin, että meidän suu kääntyy enemmän ylistykseen kuin kiroamiseen. Ja sitten mä uskon, että me olemme astumassa nyt uuteen suosioon ja me olemme astumassa herätykseen. Ja hyvin tärkeää on nyt, että jokainen Jumalan valtakunnan työntekijän sydän on puhdistettu niin, että suu alkaa puhua ylistystä. No sitten meidän vielä lopetan tästä suusta. Sinun huolesi tiukkuvat hunajaa, morsiameni. Mesi ja maito on sinun kielesi alla. Eli toisin sanoen, puhtaat huulet, hurmauttavat, lumoavat Herran
vaikka se on hänen työtään. Silloin me olemme enemmän Jeesuksen näköisiä. No niin, ja sitten tässä on vielä tämä viimeinen. Ja sinun vaatteetesi tuoksu on kuin Libanonin tuoksu. Kolossalaiskirjassa esimerkiksi meitä kehotetaan siihen, että otamme pois vaatteet, likaiset vaatteet, ja puhdistaudumme ja panemme päälle uudet vaatteet, ja sieltä voisimme vaikka katsoa pikkusen, mistä on kysymys kolossalaiskirjeen. Jos katson sen paikan, niin voitaisiin vähän ymmärtää paremmin tätä. Tässä näin, kolmannessa luvussa, tässä sanotaan näin, ensimmäinen jae. Jos te siis olette herätetyt Kristuksen kanssa, okei, okay. Herätetyt Kristuksen kanssa, eikö me olla? Niin sanotaan, että etsikää sitä, mikä on ylhäällä, jossa Kristus on, istuen Jumalan oikealla puolella. Ja sitten sanotaan, olkoon mielenne siihen, mikä ylhäällä on. Älköön siihen, mikä on maan päällä. Tämä kreikan kielen sana mieli ei oikeastaan kuulu tähän ollenkaan, koska tässä käytetään sanaa proneo. Ja me käännetään niin kuin se olisi mieli, mutta eihän se ole mieli. Se tarkoittaa itse asiassa tämä sana proneo tulee sanasta siis tuntea ja ajatella. Elikkä olkoon meidän tunteemme ja meidän ajatuksemme siihen, mikä ylhäällä on, älköön siihen, mikä on maan päällä. Sillä te olette kuolleet, eikö niin? Ja teidän elämänne on kätkettynä Kristuksen kanssa Jumalassa. Kun me tulimme uskoon, niin me uudesti synnymme ja sitten me menimme kasteelle. Ja Raamattu sanoo meille, että menin kasteen hautaan Kristuksen kanssa. Ja meidät yhdistettiin Kristuksen kuolemaan. Ja sitten kun me nousimme ylös kasteen haudasta, niin me nousimme Kristuksen kanssa ylös. Mutta me emme jääneet maan päällä, tiedättehän sen. Vaan itse asiassa meidät yhdistettiin Kristuksen ylentämiseen. Hän ei jäänyt maan päälle, vaan hän meni ja istui Jumalan oikealla puolella taivassa. Sillä te olette kuolleet ja teidän elämänne on kätkettynä Kristuksen kanssa Jumalassa. Missä meidän elämä on? Se on taivassa. Se on Kristuksessa. Raamattu sanoo meille, että Kristus on meidän päämme ja me olemme Kristuksen ruumissa. Ja niin kuin sanotaan, että te olette kuolleet ja teidän elämänne on kätkettynä Kristuksen kanssa Jumalassa. Ja sitten kun Kristus meidän elämämme ilmestyy, silloin tekin hänen kanssaan ilmestytte kirkkaudessa. Eikö ihmeellistä, että Kristus meidän elämämme ilmestyy meissä? Ja tämä sana ilmestyä, niin sillä on monta merkitystä, mutta ennen kaikkea se tulee alkuperäisesti merkitsee, siis tulee näkyviin. Eli Kristus tulee näkyviin meissä, se paljastuu ja se tulee todelliseksi ja näkyväksi. Sitä tarkoittaa tämä sana ilmestyä. Kun Kristus meidän elämämme ilmestyy meissä, silloin mekin hänen kanssaan ilmestymme kirkkaudessa. Ja mä haluaisinkin sanoa tässä näin, että kirkkaus on meidän osamme. Se on meidän perintömme. Kristuksen kirkkaus meissä. Ja sen tähden nyt sitten, nyt mä puhun tästä pukeutumisesta.
Tai niin kuin me voimme pukeutua, niin tässä sanotaan jakessa 5. Kuolettakaa siis maalliset jäsenenne. Ja mitä ne sitten on? Sanotaan, että haurius, sille pitää kuolla. Saastaisuus, sille pitää kuolla. Kiihko, sille pitää kuolla. Paha himo, sille pitää kuolla. Ja ahneus, sille pitää kuolla. Ja sitten sanotaan, että ahneus, joka on epäjumalan palvelusta. Ja niiden tähden tulee Jumalan viha. Ja niissä tekin ennen vaelsitte, niin kun niissä elitte. Mutta sitten jää 8 sanoa. Mutta nyt, toistappa tämä, nyt. Nyt on tänään on 15. päivä, eikö niin? Nyt, tänä päivänä siis. Pankaa tekin pois ne kaikki. Mitä täytyy panna pois? Viha. Jos sinulla on vihaa, niin siitä täytyy tehdä parannusta. Kiivastus. Sitä täytyy tehdä parannusta ja panna se pois. Pahuus. Vieläkö sinussa on pahuutta? Täytyy panna pois. Entäs herjous? Onko sinussa sitä? Ja häpeällinen puhe. Onko meillä vielä sitäkin? Raamattu sanoo, nyt pankaa tekee ne pois. Ja sitten sanotaan tämmöinen aika käytännöllinen juttu. Älkää puhuko valhetta toisistanne. Te, jotka olette riisuneet pois vanhan ihmisen tekoinensa ja pukeutuneet uuteen. Me olemme pukeutuneet uuteen, joka uudistuu tietoon luojansa kuvan mukaan. Ja sitten sanotaan vielä, että nyt ei ole enää kreikkalaista, eikä juutalaista, eikä ympärileikkausta, eikä ympärileikkaamattomuutta. Ei barbaaria, ei skyyttalaista, ei orjaa, ei vapaata. Ei venäläistä ja ukrainalaista ja saksalaista ja ruotsalaista, vaan kaikki ja kaikissa on Kristus. Ja nyt sitten sanotaan, että nyt me ollaan pantu nämä kaikki pois, ne on kuoletettu, pantu pois. Ja nyt jakeessa 12 sanotaan, että nyt me pukeudutaan. Mihinkä me pukeudutaan? Pukeutukaa siis te, jotka olette Jumalan valituita, pyhiä ja rakkaita. Eikö me just puhuttu tästä näin? Jeesus sanoo sinulle, että olet kaunis. Ja sä oot pannut kaikki nämä pois. Nyt siis pukeutukaa. Te, jotka olette Jumalan valituita, pyhiä ja rakkaita. Mihin me pukeudumme? Sydämelliseen armahtavaisuuteen. Kuuntele minua nyt. Tiedättekö, meidän täytyy nyt oppia, ennen kuin herätys tulee, pukeutumaan sydämelliseen armahtavaisuuteen. Meitä ei ole kutsuttu kritisoimaan. Se voi olla, että jos me olemme kritisoimaan ja pidämme ne jotakin näistä vanhoista vaatteista päälle, ja viha ja kiivastus ja pahuus ja herjaus ja häpeällinen puhe, niin me emme pääse herätykseen. Pukeutukaa siis te, jotka olette Jumalan valituita, pyhiä ja rakkaita, sydämelliseen armahtavaisuuteen, ystävällisyyteen, nöyryyteen, sävyisyyteen, pitkämielisyyteen. Jeesus sanoi, että tämä on kaunista. Onko meillä se? Ja sitten se jatkuu vielä. Oletko tällä paikalla jo? Kärsikää toinen toistanne. Jumala arvostaa tätä. Tiedätkö, tämän läpi me joudumme menemään myöskin. Kärsimään toinen toistanne. Ja antakaa toisillenne anteeksi, jos kenellä on moitetta toista vastaan. Niin kuin Herrakin on antanut teille anteeksi, niin myös te antakaa. Mutta sitten sanotaan, että tämän päälle on vielä toinen taso. Ja tästä puhutaan jakeessa 14. Huomatkaa, me ollaan jo pantu pois, kuoltu, pukeuduttu uuteen. Mutta sitten Paavali sanoi tässä, että tämän kaiken lisäksi. Ja me ollaan varmasti tullut tänne tätä varten.
Miten me voidaan tehdä kaiken tämän lisäksi? Pukeutukaa rakkauteen, mikä on täydellisyyden side. Tämä sana side tässä, niin tämä sana itse asiassa on vyöhä. Miten me saadaan rakkaus pysymään? Vyöhän pitää housut jalassa ja muut kaikki mekot päälle ja niin edelleen. Se on rakkaus. Se on rakkaus. Ja sen tähden sitten vallitkoon teidän sydämissänne Kristuksen rauhaa, johon te olette kutsututkin yhdessä ruumiissa. Ja olkaa kiitolliset ja runsaasti asukoon teissä Kristuksen sana. Opettakaa ja neuvokaa toinen toistanne kaikessa viisaudessa, psalmeilla, kiitosvirsillä ja hengellisillä lauluilla, peisaten kiitollisesti Jumalalle sydämissänne. Ja kaikki, mitä teette sanalla tai työllä, huomatkaa, ei ole eroa. Saarnaajat ja keittiötyöntekijät, sama juttu. Ja kaikki, minkä teette sanalla tai työllä, kaikki tehkää Herran Jeesuksen nimessä, kiittäen Isää Jumalaa hänen kauttansa. Halleluja. Nyt mennään vielä korkea veisuun. Ja otetaan jakeet 12-16, jakeessa 4. Mikä tekee meidät kauniiksi Herran silmissä? Suljettu yrtitarha on siskoni, morsiameni. Suljettu kaivo, lukittu lähde. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että me elämme Herraa varten. Kaikille muille ollaan suljettu yrtitarha. Suljettu kaivo, lukittu lähde. Me varaamme rakkautemme Herralle. Ja sitten, kun näin on meidän elämässämme, niin sitten Jumalan sana antaa lupauksia. Sinä versot kuin paratiisi. Eikö ihmeellinen asia Jumalan silmissä? Sinä versot kuin paratiisi. Tämä on Jumalan ihmeellinen teko, eikö niin? Jossa on granaattiumenia ynnä kalliita hedelmiä, kofferkukkia ja narduksia, nardusta ja sahramia, kalmoruokaa ja kanelia, ynnä kaikkinaisia suitsukepuita, mirhaa ja alueita, ynnä kaikkinaisia parhaita balsamikasveja. Tiedättekö, nämä on kaikki näitä kuolemavoiteluun käytettyjä suitsukeaineita. Mitä Herra on valmistanut rakkauden paratiisissa sille, jotka ovat kokonaan omistautuneet Herralle? Niin siellä on tulemassa tämmöinen kuoleman näinen, miten se sanotaan suomeksi, tämä, kun kuolleen ihmisen keho poidellaan. Palsamo, niin se palsamoidaan. Nämä on niitä aineksia, joita siinä käytetään. Elikkä meidät tekee kauniiksi se, että olemme kuolleet itsellämme ja elämme Jumalalle. Ja sitten sanotaan vielä tästä näin, että jotakin muutakin tapahtuu, kun olemme tällä paikalla elämässä. Sanotaan, että sinä olet. Hebrean kielessä sinä olet ja tulet on sama sana. Sinä olet yrttitarhojen lähde. Sinusta nousee pyhän hengen voitelo. Sinä olet yrttitarhojen lähde seurakunnalle myöskin. Elävien vetten kaivo, mitä Jeesus sanoo siitä. Hän sanoo, että sisältä sinusta tulee elämän veden lähteet.
pois vaan sinusta. Mirha, okei, tosta noin. Puhuinkin näistä aineista jo. Sinä olet yrttitarhojen lähde, elävien vetten kaivo, Libanonilta virtaavaisten, eli korkealta virtaavaisten. Ja sitten sanotaan hyvin merkillinen asia tässä jakeessa 16. Sanotaan näin, hyvin erikoinen rukous. Herääjä, pohjatuuli. Minkälainen on pohjatuuli? Se on kylmä. Se tuo tuulen ja kylmän. Sitten sanotaan, tulle etelätuuli. Ja puhalla yrttitarhaani, että sen balsamituoksut tulpahtaisivat. Tässä puhutaan vaikeuksista, jotka tapahtuvat Jumalan lapselle. Ja siinä sanotaan, että me tarvitsemme vaikeuksia tai sanotaan kolauksia. Ja joku tulee liian lähelle tai sillä tavalla. Mutta sen seurauksena on se, että balsamituoksut tulvahtavat. Tietysti kun vihollinen tulee ja tekee jotakin pahaa sinulle, niin meillä on monenlainen tapa reagoida. Mutta jos me osaamme reagoida Kristuksen mielen mukaan, niin silloin balsamin tuoksu tulvahtaa. Ja se on tuoksu Herralle, koska minun lapseni on voittanut. Minun lapseni on voittanut. Ja sitten toinen asia tapahtuu vielä. Tulkoon puutarhansa rakkaani ja syökön sen kalliita hedelmää. Tiedätkö, siunattu olet sinä, kun sinun uskoasi koetellaan. Ja silloin Herra erikoisesti katsoo, että mitä sieltä tulvahtaa esiin. Samalla kielellä me voimme mitä? Me voimme kirota ihmisiä, taikka me voimme siunata. Tulkoon puutarhansa rakkaani ja syökön sen kalliita hedelmiä. Herra, tulee meidän puutarhaan ja syö niitä kalliita hedelmiä, kun me reagoimme oikealla tavalla pahoihin uutisiin. Ja sitten tämä ensimmäinen jae 15. luvusta. Herran lupaus, minä tulen yrttitarhaani. Vastaus tähän rukoukseen. Tulkoon puutarhaansa rakkaani ja syökön sen kalliita hedelmiä. Sitten Herran lupaus. Minä tulen yrttitarhaani, siskoni morsiameni. Minä poimin mirhamini ja balsamini. Eli se tuoksu, mikä tulee siitä, kun me olemme kuolleet itsellemme. Minä syön mesileipäni ja hunajani. Juon viinini ja maitoni. Syökää, ystävät. Juokaa ja juokukaa rakkaudesta. Tämä on fyysistä rakkautta, mutta myöskin hengellistä rakkautta. Ja nämä on asioita, jotka Herra on valmistanut omilleen. Eikö se olekin ihmeellinen? Jumalan sana on ihmeellinen. Ja se on niin paljon syvempi kuin mitä me olemme ymmärtäneet. Tulkoon puutarhansa rakkaani ja syökön sen kalliita hedelmiä. Syökää, ystävät. Juokaa ja juokukaa rakkaudesta. Herra on valmistanut meille ihmeellisen elämän. Se on ihmeellinen elämä hengessä. Eikä ole mitään suurempaa asiaa, mitä me voimme kokea täällä maan päällä, kun päästä lähemmäksi Herra Jeesusta Kristusta ja saada kokea hänen rakkauttaan. Ja nyt kun tiedämme, mitä Jumalan sana sanoo, niin oletko valmis sanomaan, Herra, tule minun puutarhaani. Juopukaamme rakkaudesta. Halleluja. Amen. Halleluja. Ihmeellisiä on ne asia, mitä Herra on sinulle valmistanut.
ja mitä hän tulee sinulle antamaan. Halleluja. Halleluja. Herra, tässä me olemme sinun edessäsi. Ja Herra, me kiitämme sinua siitä, mitä sinä puhut ja mitä sinä sanot. Herra, sinä sanot, että voi, kun sinä olet halunnut heittää rakkautta. Halleluja. Halleluja. Heittää rakkautta maan päälle. Herra, anna meidän olla se pelto, johon voit heittää rakkautesi. Herra, anna meille armo seurata sinua, jättää kaikki muu. Herra, niin että voimme jo täällä maan päällä oppia sitä, mitä on olla rakastettu. Olla Herra rakastamaan Jeesuksen nimessä. Amen.